musiikit soi. Joo, kokeillaan. Joo. Ehkä se toi iskelmä. Tätä sä meinasit. Joo, sitä mä toivon. No niin. Paljon sun... Pistetään panosta vähän enemmän siihen. Onko täällä enemmän linjoja? Mun mielestä siinä oli maksimilinja. Taitaa olla 18 linjaa. Vai 20 linjaa. Noni. Pistetään vielä vähän. Noin. Sitten pelataan. Oho, katso kun heti antoi laivoja. Tässä voi tuplata. No niin. Oi. Musiikit. Niin on. Otetaan voiton maksu. Ootas, saako tässä jostain tuolta saa? Noin, nyt on ääntä vähän enemmän. Oi kuulkoa täällä. Jes. Ollaanko me voitolla jo? Ollaan. Punainen. Melko vielä. Ai. Ei olisi kannattanut. Tupua läpi. Niin. Niin voi tapahtua. Oi, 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 oi. Melkein. Jes. No, tavoite. Kun alkaa hiki nousee. Kyllä se tosta pikkuvoittoa antaa koko ajan. Hyvä. Mä en siis sanoa koko ajan, niin. Että saldo pikkusen vähenee. Kyllä se aina koko ajan vähenee. Hyvä. On, mäkin olisin ottanut punaisen. Hyvä. Mä sanon, että on yhtä yhdenpäin. Niin. Äijää. Hän ampui kahdella laivalla. No niin. 45 senttiä. Joo. 5 Saanto 3. Eikö tuo jätkät tullu viimekskin noin kaikki? Niin varmaan. Eikö siitä tullu 5? Joo. Jollain vitosella pelaa vielä joku jotain muuta tippeliä. Vitsi. Paljon toi antaa. Joo. Ai niin se näkyy tuossa pikkutekstissä se. Joo. Ihan saman tien.
Niin. Pitää olla varovainen. Joo. Oi. Anto se 3. Lisää vielä bonukselle. Joo. Nyt se on mun. Se oli. Hyvä. Sitä bonusta. Hyvä. Musta seis. Harmi sille ei tällä edessä saanut. Niin. Alkaa lähestyä se vitonen siinä. Niin kuin nyt. Nyt. No mitäs muuta me pelattaisiin? Tästä pointilla. Se Astro Babes on kiva. Se on sellainen meikäläisen suosikki. No ylläri. No se on kiva. Eikö täällä ole Jessin kättiä? Ah, se ei ole tässä automaatissa. Ota nyt vaan babyjä sinne. Olen pettynyt. Ajattelin pääsemäni pelaamaan kissoja. Joo. Paljon tässä on tota panos on EU. Voisi vähän pienempi olla. Joo, vaikka sillä. Katsotaan miten menee. Se mitään. No niin, nyt saadaan ääniä. Se on melko äänetön. Niin on itse asiassa, joo. Nopee pelikierros. Niin on, menee imee tosi nopeasti. Kato. Aha. Paljon. Aika kiva. Hyvä. Kuinka paljon se tulee? 8, 9, 10, 11. Tänne. Mä sanotaan hyvä peli. Sen saa sillä nappulalla kelattua läpi. Pari euroa. Se tuli vaan tommonen. Noni, yksi kiusa. Oi. Tästähän tulee ihan se verk-peli mieleen. Mikä? Verk-peli mieleen. Aija. Kyllä on vaan pelkkiä peppuja, että rontu täysin. Noni. En sano, että me ollaan voitolla, mutta tässähän on hävittiin 20 sisään. Kyllä. Se ei auta. Eli tuo ylhäällä toi sininen, violetti, jos sen värinen kypsy menee tuohon, niin se muuttuu vaeldiksi. Asiakaskunnan vuoksi. Noni. Ei antanut vai eli. Niin se on mennyt yhtäkkiä se kymppiä. Niin on mennyt. Kato kun meiltä loppuu saldo. Tässä ei tainnut ollakaan. Ei, joo. Mutta täällä on jossain peli, mitä voi tehdä. Äsken, että se on. Joo. Sai ihan niinku siinä kapitalistresurssissa ainakin sai. Musta totakin voi pelata sentin panoksella. Tosta napista. Voit sä laittaa vähän useamman linjan siihen. Se on 5 linjaa tai 4 linjaa tai... Nyt. Kato, kotiin tuli voitto. Ota tuonne ihan tuplaus, millainen se on. Tässä se. Niin. Tuo on sama. Noni. Loppu. No sitten loppu tähän. Joo. Tämmönen.